Tervepä terve. Tänään pääsiäistä selvitty ja pikkuinen makutesti tai makuvideo niin Flavor Artin Storm makunesteestä. Tämän näköinen makupullo ja tuon näköinen etiketti sinne. Pitäisi olla tupakkimaku. Tumma mausteinen tupakka. Ja minä olen tätä nyt tässä maistellut aika kauan aikaa, 90 milliä maistellut, ja minä en ole vieläkään oikein saanut kiinni tästä niin kuin perusmausta. Minä olen testaillut eri VG-PG-suhteita ja todennut nyt parhaaksi noin 70% VG:tä, 30% PG:tä ja 3% makutiivarimäärällä, niin antaa maun aika puhtaasti. Se on tosi mielenkiintoinen maku. Se on semmoinen vähän makia. Vähän makia, semmoinen teollinen savumaku niinku sanotaan teollinen savumaku. Semmoinen mitä on noissa jossakin savukinkussa esimerkiksi. Palvikinkussa on vähän samantapainen se savuaromi kuin mikä tässä. Tosi semmoinen lempeä maku hivenen makean oloinen. Mitä sanoo hajuaisti tästä? Haisee makialle, osittain ehkä vähän siirappimaiselle mun nennä. Ihan mielenkiintoisen hajunen. Kannattaa jo pelkästään hajun takia melkein hommata ja maistaa. Täytetäänpä tuonne vähän juissia. Näin. Mulla vieläkin hadesin nokalla. Hadestripperiä Siellä löytyy Dual Paralleri 036. 036 meni ohmit. Ohmit ja Maku on oikeastaan pirun hyvä. Vähän kahvia kyytipojaksi. Maku on hyvä, mielenkiintoinen. Ei missään nimessä niinku perus tupakan makuinen, mutta vähän semmoinen savuun viittava. Maistetaanpa tällä teapotilla vielä tuosta. Minä olen tätä eri laitteilla maistellut, eri tehoilla veellyt. Tuossa kävin kaverin luona ja 100 wattilla kokkeilin. Niin sitten, silloin tuli enemmän semmoinen tukkainen savumaku siitä. Se makeus väistyi vähän pois. Tää on niinkun no semmonen savunmaku, niinku makee savunmaku, mikä on näissä elintarvikkeissa vissiin esanssina laitettu niin vähän sen tyyppinen. Maku. Vähän semmonen isommilla tehoilla tuli mieleen vähän semmonen makea leppäsavu. Niinku savustuspöntöstä, mihin on ripoteltu sokeria sinne päälle, noitten lastujen päälle antamaan vähän
vähän tota noin väriä sille kalalle esimerkiksi, jos tuota noin savustaa itse. Niin vähän semmoinen tosi jännä tuota noin. Minä olen eri laitteilla tätä vetänyt eri PGVG-seoksilla tosiaan ja en ole meinannut saada mausta kiinni niin kuin millään. Tota, ne on tosi vivahteikas. Tosi vivahteikas maku ja tosiaan minä olen itse tykännyt tästä tuota noin, että ei yhtään nakerra, jos tuon lakimuutoksen jälkeen tulee vaan tämmöisiä nesteitä. Tota noin. Mulla on tässä Vamon nokalla tota noin toi GTT-tankki, mikä on osoittautunut ihmeen hyväksi. Vähän se tuppaa vuotaan tuolta päältä, mutta se nyt ei ole tämän videon asia. Ja tota noin, me tein tähän 1.1 ohmisen setupin ja 5 voltilla tätä nyt tässä vetänyt ja maistellut kans tästä tuota. Tästä itse asiassa tulee vähän tunkkasempi maku tuota noin tuohon. Tuohon ja tota noin vähän jopa semmonen villasukka, villapaitamainen. Ei ihan mahdoton, mutta vähän. Tähän voisi periaatteessa testata, jos mie kerkiän, niin tilata tuota Inaveralta sitä tuhkakuppipohjaa, Astray-pohjaa ja tota, niin siihen testata. Testata tuota noin ihan mielenkiintoinen makuelämys. Ei missään nimessä tosiaan tupakkamaku, tai siis on tupakkamaku, mutta ei maistu missään nimessä tupakalle tuota noin, on niin makia semmonen. Makea savu, että ei ole niinku semmonen tunkkainen, eikä myöskään niinku semmonen ominainen tupakkamaku, olipa tyhmästi sanottu. Tää on nyt mulla muutaman päivän kypsynyt. Ihan vain ollut korkkikiinni lämpimässä, jotta mautta sottuu. VG-pohjaan ei tahtonut. Ihan siis täysin VG-pohjaan ei tahtonut oikein sekoittua. Mutta tuossa on 30% VG:tä, niin siihen on aika hyvin sekoittunut. Tosi mielenkiintoinen maku. Maku ei ole kallis ja kestää pitkään. Ja tänhän minä sain itse asiassa Flavor Artilla ilmatteksi viime tilauksessa. Lahjaksi. Lupasin tehdä tosiaan reviikon pätkä. Pätkä ja siitä varmaan siitä tilauksesta tota, noin kuukauden päivät ainakin aikaa, nyt ei tumittu tähän. Lähtihän se irti. Kuukauden päivät varmaan aikaa jo. Minä olen koittanut päästä kiinni tuohon makuun tuota, noin eri laitteilla, eri tehoilla. Ja tota, noin näin. Pitäisi vielä saada joku piirillinen vehe, niin saisi kunnolla tenkua. Ihan oikeasti hyvä maku. Jos
hakkee karkkimakujen tai sitten taikka noitten karkkimakujen tai hedelmämakujen rinnalle jotakin ADV-nestettä, niin tätä minä saattaisin jopa suositella. Kolmen prosentin seoksella tosiaan antaa makua hyvin. On miellyttävän makuinen, ei liian pistävä. Minä olen muutenkin tupakkamakuja maistellut ja ne on pääsääntöisesti maistunut joko vähän pähkinälle jostain syystä tai sitten noin villasukalle. Mutta tää on osoittautunut ihan kelepo nesteeksi. Ei tästä meinaa päästä tästä pötköstä millään eroon tässä nyt. Kahvin kanssa helkatin hyvä. Oluen kanssa testailtuna oli liian makea. Mutta kahvin kanssa mennään. Noin. Että tämmöstä tällä kertaa oikeastaan niinku nestepuolelta ja katsotaan nyt, kun mie varmaan pääsen tuossa ensi kuun aikana töihin taas hetkeksi, niin katselemaan, että jos saamme jotakin laitteita hommattua sitten ja näin, niin palvaillaanpa sitten taas. Ei mitään, pysykääpä ihmiset höyryssä. Se on terve.